Matti Latvala, Miikka Anttila. Toiseksi korkeimmalle palkintokorokkeelle, hyvät naiset ja herrat, Mikko Hirvonen, Jarmo Lehtinen. Ja sitten tuohon korkeimmalle korokkeelle, niin kuin monta kertaa rallimaailmanmestaruussarjassa tätä ennenkin, ralliautoilun tämän hetken kiistaton kuningas, 8-kertainen maailmanmestari ja tämän kilpailun voittajapari Sebastian Loeb, Daniel Elena. Ja voittajaparille luovutetaan myöskin kiertopalkinto, ja tämän kiertopalkinnon tulee luovuttamaan sitten Henna Virkkunen. Ja sitten on vuorossa vielä autovalmistajien puolesta, eli tuon autovalmistajien MM-sarjan täydet pisteet otti tietysti Citroën, ja heidän edustajansa tulee noutamaan tuon Winning Manufacturer-palkinnon. Marie-Pierre Rossi, Citroën Racing Communications tulee luovuttamaan tai ottamaan vastaan tuon palkinnon Citroënin puolesta. Ja sitten on vuorossa voittajan ja voittaneen tiimin kansallishymni. So, ladies and gentlemen, the national anthem.